tappoi. Porttiin. Pelaa keskelle, Kokko hakee ovelasti Furuholmia. Furuholm saa pallon takaisin, nyt olisi Vasaran paikka, Vasara! Joo! Kyllä! Saadaan hieno loppu. 80 minuuttia on täynnä! Loistava ja Jussi Vasara tuo Suomen tasoihin! Tää on aivan super juttu, että se sattuu Jussille vielä, joka on tehnyt noin paljon töitä. Laitetaanpa terveisiä sinne ohjaamon auton pojille, että tuokaapa jonkinlaista hikiliinaa. Nyt rupeaa nimittäin virtaamaan. Tästä voidaan saada vielä vähän pidempi ilta. 10 minuuttia tai 40 minuuttia. Onnekkaasti tuo tilanne tulee lopulta. Furuholm on jo hukata pallo, mutta Doper kompastuu siihen. Tässä on tyypillistä, kun saadaan painetta niiden puolustukseen, niin ei se niin kova ole, ettei se virheitä tekisi. No niin! Vasara tasoittaa kamppailun. Lisää lämpöä koppiin. Raitala. Ja paineet on nyt Itävallalla. Raitala keskelle maalintekijä Jussi Vasaralle. Vasara levittää pelin.